Tällä mä ajattelin metsästää majavia. Joo, täällä kyllä majavia on. Lisää tuulen kaatamia puita, ei majavan. Tällä näytä olevan yhtään majavia. Polveen asti upposin tuohon liejuun. Miksi mä tulin tänne? Toivottavasti ei jäädä jumiin. No tälle autolle oli ihan ekstriimiä. Oh no, jumiin jäätiin. Ajattelin, että reissun vaikein osa olisi itse metsästys, mutta jos majavaa ei löydy, ei ole mitään mitä metsästää. Lähdin Kivijärvelle ensimmäiselle 3 päivän metsästysreissulleni. Tämä on tarina siitä. Saavuttiin ensimmäiselle yöpaikalle. Perkausjärven laavu. Tai kota oikeastaan. Ei ollut ketään siellä, joten tää on meidän. Voisin aloittaa tämän majavan metsästysreissun sillä, että mä asettaudun tänne ja paistan iltamakkarat. Tehdään tuli. Täällä kodassa aika pimeetä, mutta onneksi mä ostin tällaisen. Neljä makkaraa ja 1 alkoholiton olut. Niin. Pääpointti tämmöisillä reissuilla mulle on saada olla luonnossa. Ai että. Hyvän näköinen näkymä heti ensimmäisenä iltana. Joo, tosi siistiä. Mä menen kotaan paistamaan makkaraa nyt. Mulla on tällä reissulle pieni haaste. Mä aion syödä joka päivä korkeintaan 1000 kaloria, koska se jäljittelee semmoista selviytymistilannetta. Ja mä ajattelin tämän tämmöisenä selviytymisharjoitteluna. Samalla haastaen vähän itseäni. Kivikylän huilun tuhti. Makkaroissa on yllättävän paljon energiaa. Tässä paketissa on 1000 kaloria. Kippis. Ai että. Kyllä tekee hyvää, vaikka vielä mitään ei ole tehnyt. Huomenna sitten lähtee semmonen järvien kiertely. Täytetään sitä majavaa jostain. Bon appetit. Hyvä on, vaikka ei sinappia tullutkaan mukaan. Joo, meikä painuu pehkuihin. Mutta kuin hyvää yötä nähdään aamulla. Olipas huonosti nukuttu yö. Oli jotenkin kova tämä. No, eikö se ensimmäinen yö maastossa on aina huonoin? Nyt ajetaan majavapaikoille, käydä läpi tätä metsästysaluetta. Täällä on aika paljon kaikkea lampia, jokia ja järviä, niin tässä on aika paljon kierrettävää. Heti kun löytyy joku hyvä paikka, missä on majava-aktiivisuutta, niin sitten pitää siellä sitten katsoa joku hyvä passipaikka illaksi. Tässä on ensimmäiset lammet. Viinapaatit. Eiku viinapatit. Käyn katsoa, onko niissä mitään. Hyvä keli on. Joo, ei kyllä lammelle näytä. Joo, täällä kyllä majavia on. Tässä on semmonen juttu, että jos mä ammun väärän majavan, eli Euroopan majavan, niin se tulee kalliiksi ja voi lähteä metsästysoikeus pois. Joten pitää olla tarkkana, ettei ammu väärää. Kanadan majavaa etetään, se on haitallinen vieraslaji. Se syrjäyttää Euroopan majavaa Suomessa, koska se on tehokkaampi rakentaja ja kilpailukykyisempi. Se on yksi motivaatio, miksi mä haluan metsästää näitä pois täältä, jotta meidän oma laji selviytyy. Me laitetaan koko alueen, niin saatte kuvan. Eli ollaan täällä eteläpäädyssä. Tässä on 3 tämmöistä eri aluetta. Ja mä ajattelin nyt tänään käydä tämän alueen läpi. Harmi, ettei ole metsän metsästysaika. Auto jää siihen. Sitten mennään pienelle Kortejärvelle ja sitten siitä kävellään maasto läpi isolle Kortejärvelle. Tulee vähän reippailtua. Jaha, vesistöästä. Tää kiertää toi lampi toiselta puolelta.
Tuli vähän pitkä reissu tänne, mutta ei se mitään. Tää ei ole hyvä paikka majavalle, mutta kattokaa tästä paremmin. Se on hyvä, että on valkoinen auto, niin se näkyy kaukaa. Ei hukkaa sitä niin helposti. Moi, hyvää päivää. Hukkasin vastaanottimen tosta mikistä, kun mä justiin ostin tälle reissulle. Se oli 200 € mikki, mutta mun on pakko löytää se on varmaan tippunut maastoon. No, tää koittaa etsiä. Harmii, koska mä olisin saanut paremman äänenlaadun tälle videolle. Nyt täytyy vaan tilata uusi sitten, kun pääsen kotiin. Mä käytin tunnin sen vastaanottimen etsimiseen. Tietenkään löytynyt, tommoista on vähän vaikea löytää maastosta. Mulla on joku ihme ongelma näiden mikkien kanssa, kun oli toinen kerta, kun mikin kanssa tapahtui jotakin tollasta, että se katoaa. Ekalla kerralla mä olin jollakin purolla. Sitten mä liukastui. Se lensi maahan se GoPro-systeemi ja se irtosi se mikki siitä ja sitten lensi sinne puroon. Mä en saanut sitä sieltä enää. Molemmat omia mokia, mutta se vähän harmittaa, kun vähän huolimaton luonteeltaan. Ehkä sitä oppii. Kantapään kautta tämäkin. Kävi äsken tuolla järvellä. Mä huomasin, että siellä oli vain havupuita, tuolla on puro. Mä yritän etsiä niitä lehtipuita. Kaikki on havupuita, kaikki nämä järvet. Mä jätän auton siihen ja tän tekee pienen kierroksen. Tuolla on hyvän näköinen puro. Se on aika leveä. Mä menen katsomaan, onko se padottu. Se on vielä tää puro, tai joku pieni puro ennen sitä. Joskus majavat käyttää tämmöisiä pieniä väyliä siirtymiseen. Seikkailua. Tässä on se isompi puro. Mitä se näyttää? Ei näytä, että olisi mitään majavaa aktiviteettia täällä. Toidaan silti seurata tätä. Kierrän semmosen lenkin autolle. Vähän väärällä tavalla kaatuneita puita. Ei mitään merkkejä täällä. Lisää tuulen kaatamia puita. Ei majavan. Löysin laavon. Aika salaisessa paikkaa. Jos löytyisi tämmönen, mutta laajempi, niin sitten oltais hyvässä paikkaa. Täällä on liian vähän vettä. Liian paljon havupuita. Metsähanhia. Jaha. Löydettiin kaatopaikalle. Mikä lintu tää on? En osaa sanoa. Nyt se on raadeltu siihen. Mikähän eläin se on tappanut? Tossa on joku eläimen pesä. 2 onkaloa menee tuohon puuhun. Vaikea sanoa, sen papanoita sisällä. Se on asuttu. Koska se voinut tappaa tuo eläimen. Siinä on sen onkaloita. Emme häiritsemään, mutta kato vaan, että mikä se on, jos näkyy jotain. Se on mysteeri. Vaikka sitten näet eläin. Matkalla tänne purolle mä tajusin, kuinka hakuammuntaa näiden paikkojen tarkistaminen itse maastossa on. Tähän meni tosi paljon aikaa, eikä mitään merkkejä löytynyt majavista. Joo, ei tuottanut, wow, tässä mennä polvi. Ei tuottanut tuo reissu myöskään havaintoja majavasta. Taidan nyt tässä syödä ensimmäistä kertaa tänään. Tykkäsin on nälkä. Siitä päivän energiat. Täällä pitää selvitä, ellei tuu illalla metsästettyä majavaa. Ei jaksa lämmittää tätä. Muutenkin on kuluttanut niin paljon aikaa ilman mitään havaintoja, niin tää vähän edistyä tässä. Menetään kylmänäkin nälkäisenä. Kun lähdin tästä ruokailun jälkeen, niin menen siellä koppelon päältä. Harmittaa sanoa kuvattua sitä. Ongelmien perään. Tää tosiaankaan on mikään maastoauto. On vähän vaikea ajaa täällä tällaisella kauppakassilla, mutta kun ei oo muuta, niin ei voi mitään. Tuolla on lampi. Käydä kattoo se. Löytyy paljon hirvien jälkiä näiden tämmöisten lampien luota. Ne käy näissä juomassa. Tästä on esimerkiksi mennyt hirvi. On se vaan tällekin järvelle. Riippuu kilometrin suuntaan kävelyä täällä.
liian havupuuvoittoista. Tällä näytä olevan yhtään majavia. Sä luulisit, että se olisi helppo löytää majavia jostain. Mutta ei niitä kyllä oo. Kello on 4. Se ei ole hirveästi aikaa enää tälle päivälle. Pitäisi löytää joku paikka, missä on majavia. Seuraavaan paikkaan. Aurinko onneksi paistaa. Oh fuck. Polveen asti upposin tohon äsken liejuun. Se oli kyllä tosi turha. Miksi mä tulin tänne? Joku pääsi eikä autoa tänne. Ihan tyhjä järvi. Ja sit mä vielä mulasin. Ei mene hyvin tällä hetkellä. Hieman on mutanen jalka. Tää vastaa housta. Ai. Minkälainen mulaus tuli tehtyä? Tohon asti. Ihan märkä tää sisävuori. Näitä voi enää käyttää. Tää vastaa lenkkareihin. Ei hittoa. Sukkakin ihan märkä. Tää tästä puuttuu. Noniin, pakollinen vaihto tehty. Onneksi oli vaihtohousut ja kengät. Nyt ei voida enää mulata. Mun pitää päästä vaan pois täältä nyt. Toivottavasti ei jäädä jumiin. Tää on tälle autolle ihan ekstriimiä. Jesus. Joo, selvittiin. Tuli siihen tulokseen, että kyllä mun pitää hommata seuraavaksi maastoauto. Jos tulee metsästettyä ja kalastettua enemmän, varmasti tulee. Sitten kohti majavia. Tuossa oli pieni situation, joku saksalainen on hukas täällä ja autollansa jossain ojassa, niin toi hinurityyppi kysyi multa, että tiedänkö missä se paikka on. Toi mä tiennyt. Mun taas varmaan löytyy joku yöpaikka. Mä väsyttää tosi paljon, vaikka kello on 7 vasta. Tää on vähän toivotonta tää majavan etsintä. Se näyttää siltä, että ne ei oo järvillä, vaan ne on jossakin nevalla. Ja sinne pitäisi kahlata. Pitäisi kuivattaa mun kumpparin sisätussu. Se on märkä. Mä vitti lenkkareilla lähteä minkään nevalle, niin tää voidaan tehdä nuotio, leiriytyä johonkin ja Salamanjärven kansallispuisto olisi siinä, mä oon käynyt tuolla joskus. Tää on joku laavu. Okei, tämmönen suolampi. Paljon puita. Voisin lämmitellä tossa, tehdä tulen tuohon laavuun. Voisin huomenna koittaa katsoa noita nevoja, jos siellä olisi majavia. Mä aloin miettimään, jos nuo majavat on enemmän semmosia suomajavia täällä, että ne löytyy nevoilta. Seuraavaksi mun pitää leiriytyä ja miettiä huomista ja niiden majavien etsimistä kosteikoilta. Tällä mä ajattelin metsästää majavia. Ei oo ihan tappava. Ei oo mulla oikein jouskarit tuolla. Tää kuivattaa mun vaatteet, kun mä kastelin, kun mä mulahdin. Mä oon viime aikoina ruvennut kiinnostamaan selviytyminen enemmän. Ja mä olisin vähän niin kuin harjoitella erilaisia taitoja sitä varten, että mä pystyn tekemään vähän ekstriimimpiä videoita tulevaisuudessa liittyen selviytymiseen, metsästykseen ja kalastukseen. Ja mun videoilla mä pyrin aina antamaan jotain nuotiofilosofiaa parempien valintojen tekemiseen arjessa. Näin. Ja meillä on tuli, kunnes ei oo. Mutta katsotaan mihin tämä kanava muotoutuu. Mä teen myös viikoittain kirjoituksia pesukarhu.com-sivulle. Kuivuu paha parusteelta ainakin. Pääsen huomenna reurmailemaan tonne. Joo, mä rupeen nukkumaan. Justiin alkaa metsäpalon varoitus, niin pitää sammuttaa toi tuli. Ei muuta kuin huomiseen, toivottavasti huomenna löytyy majavia. Siellä on kivan näköinen näkymä. Vielä on tullut vähän lunta. Ilman, se oli kylmä nukkua. Semmonen yö takana. Mä en kyllä nukkunut silmästäkään. Aloin tulla päivä tästä, mä en tiedä mitä kello ei sua. Kello on karvaa vaille 5. Olis mä väsynyt? Takkia tule tonne. Oikein hyvä, että mä kuivasin noin vaatteet. Eihän mä tajunnut, että tuossa katossa on reikä. Se on aamupalan aika.
Vähän leipää ja tonnikalaa. Kaikki lumet sisälle. Reissumiehessä on 72 kaloria viipalees. Eli jos mä syön 4 viipaletta, niin se on 300 kaloria karkeasti. Sitten tonnikalassa se on 1000 kaloria. Eli 2 tämmöstä, 2 reissumiestä. Siinä päivän ruuat. 1000 kaloria on kylmässä ympäristössä aika vähän, ottaen huomioon, että mä kulutan aktiivisena päivänä tämmöisessä ympäristössä 4000 kaloria. Mutta muutaman päivän aikana 1000 kaloria riittää aivan hyvin perustoimintakykyyn. Pitää tehdä tuommoinen tilannepäivitys, että missä mennään, kun toi lumi on vanginnut meidät tänne kotaan. Mä kyllä tämmöisellä keillä lähde mitään majavia etsimään. Eilisen perusteella se on paljon vaikeampaa, mitä mä kuvittelin. Mä ajattelin, että niitä löytyy joltain järveltä. Täällä on aika paljon tämmöisiä pieniä suolaampia järviä ja isompiakin järviä. Ja mä oon käynyt useammalla ja mistään ei ole löytynyt mitään merkkejä. Mä en nähnyt yhtäkään kaadettua puuta. Joten mä veikkaan, että ne saattaa ehkä olla jossain tuolla Nevalla tai sitten semmoisissa pienemmissä puroissa. Niin ne voi olla jossain semmoisessa paikassa, missä on vähän lehtipuita. Niitä on joissain paikoin, mutta tosi vähän. Kartasta katsoo, niin se on vähän hakuammuntaa. Joku paikka voi olla huono, joka näyttää kartas hyvältä. Suuri osa varmaan on semmosia, ja niihin menee aika paljon aikaa, kun niissä käy. Sinne saapas mulle siitä. Hito hyvää. Simppeliä, mutta toimii tämmöisessä tilanteessa. Outo, että ei ole nälkä. Se on eilen vaan se leipäjuuston. Mä oon nukkunut 2 viimeistä yötä tosi huonosti ja mä oon aliravittu. Se vaikuttaa suoraan mun mielentilaan ja laskee mun motivaatiota. Tuntuu mahdottomalta lähteä etsimään täällä lumessa majavia. Varsinkin kun ottaa huomioon, minkälainen auto mulla on täällä mukana. Näin paljon lunta on tullut. Ja totta kai mulla on kesärenkaat. Mä oon tässä pitkään miettinyt, että mitä mä tekisin oikein tänään. Tuolla Nissanilla oikein voi mennä, kun on tullut 10 senttiä lunta. Riski jäädä kiinni on liian suuri. Ja se, että mä löydän jotakin, niin tuntuu aika pieneltä tällä hetkellä. Tällä kertaa ei löytynyt majavia, mutta mä en usko, että tämä on viimeinen kerta, kun mä niitä eteen. Ehkä ensi vuonna sitten. Syksyllä pitää metsästää jotakin ihan muuta. Metsäkanalin työtä on ollut tosi paljon. Mutta ainakin mä sain kuivatettua mun märät vaatteet. Mulla oli kuitenkin semmonen pieni olo, että mä luovutan liian aikaisin majavien suhteen. Semmonen aamu. Tosi hauskaa majavan jahtia. Lähdetään täältä laavulta. Toivottavasti mä pääsen autolla menemään näitä teitä pitkin. Ajokeli on erittäin huono. Jos mä haluan vielä yrittää etsiä näitä majavia, niin mä voin luovuttaa tässä kohtaa. On kyllä karsea ajokeli. Välillä katoaa pito renkaista. Mä lähden katsomaan pari paikkaa ja metsään rämpimään siis. Sanoin aikaisemmin, että on hyvä, että on valkoinen auto, että sen huomaa helposti, mutta eipä lumisella keillä huomaa. No, toivottavasti mä löydän takaisin vielä. Mietin, että olisikohan mun pitänyt alun perin katsoa vaan, missä on kaadettu puita, ajella autolla ja katsoa. Mutta musta tuntuu, että ne majavat on jossain niinku syrjemmässä, että ne ei missään lähellä näitä tieverkostoja. Metrien ylitys, mutta tämmöisetkin on vaarallisia. Missä on Ninja? Se koko ajan tarkentuu, minkälaista paikkaa etsii. Siellä oli lehtipuita, mutta siellä ei ollut tarpeeksi kosteita. Niin täällä on tämmönen ruohonsuo, niin tää näyttää paremmalle. Niin mun pitää olla tarkemmat speksit, mihin mä menen. Mä loppuu muuten aika kesken. Sitten alkaa oppimaan, kun tekee tämmöisiä virheitä, että menee väärään paikkaan ja niistä oppii aina joka kerta pikkasen, mitä se vastaa luonnossa se karttamerkintä. Kyllähän nuo karttamerkinnät tietää, mutta jotenkin ne pitää sisäistää, että ne ymmärtää silleen. Mutta nyt mulla on ehkä vähän paremmat kriteerit, että mitä mä lähden etsimään.
Mä viittin tuhlata aikaa ja energiaa. Kävelessä tuolla metsässä. Se pitää olla oikeasti semmonen paikka, missä on kosteikkoa. Tuolla ei ollut tarpeeksi. Toki tuolla vähän edempänä olisi vähän parempi paikka, mutta se ei ole niin hyvä paikka, että sen kannattaisi ajaa ja ottaa riskiä, että auto jää jumiin. Tää lumisade ei todellakaan vähentynyt, tää vaan lisääntyy. Mutta jos joku positiivinen asia tässä kaikessa on se, että joo, tulee kokemuksia ja tämmöstä, mutta jos ajatellaan majavan etsimisen kannalta, niin näkee paremmin jäljet. Mutta olisi vaikka löytää joku paikka, missä niitä oikeasti voisi olla. On se vaikeeta. Täällähän kuuluu virtaava vesi. Tämmönen on jo vähän parempi paikka. Puton kaatanut vaan myrskyssä. Ei oo majavan kaatamia. Täällä olisi majavalle vesikasveja ravinnoksi. Tää lähtee tuolta Nevalta. Kurkkaan sinne vielä. Tämmönen kosteikko. Hyvä linnuille. Voisi olla periaatteessa hyvä majavillekin, mutta en näe täällä mitään pesiä tai mitään korjattuja puita. No joo, hieno paikka, mutta ei ole majavia. Lähdetään pois. No joo, tällä majavan reissulla ei tullut edes löydettyä majavia, mikä on sääli. Mutta ehkä se kertoo vähän, kuinka vaikea niitä on löytää, jos ei oikeasti tiedä, mistä etsii. Aika monessa paikassa mä kävin, mutta ehkä mulla ei parhaita tietoja siitä, mistä niitä kannattaa etsiä. Ja ehkä ensi kerralla mä oon fiksumpi. Tuossa oli äsken joku kaveri käveli tuota tietä pitkin, niin mä ajattelin, että oli jäänyt auto jonnekin jumiin tai jotain, mutta sitten oli vaan vaelluksella ja päättänyt lopettaa vaelluksen, kun tuli tämmönen keli. Tarvitsin sille kyydin autolle. Oli tehty päivän hyvä työ. Oh no, jumiin jäätiin. Persee. En päässyt tuota ylämäkeä ylös. Me muutin pakittaa. Ja mä yritin tehdä tästä uukkarin. Menin sen takas sinne, mistä mä tulin, mutta meidän jumin tohon. Tähän reissun loppuun tämmönen. No, pitää saa se tosta pois. Joku bensakin on loppumassa. Tuo on ihan täynnä lunta tuo pohja. Mä tuolla klapilla otan sitä pois sieltä. Se on tämmöstä suojalunta, niin se paakkuuntuu ja kovettuu. Mä oon kaivannut tän pohjan kokonaan. Kokeillaan, jos nyt lähtis. Oho. Tunti sinne meni, kun päästiin vapaaksi. Paha tälle autolle, kun pakkautuu tonne alle. Se on muutenkin vähän tilaa. Etuvetoauto. Bensavalu palaa, ei saakeli. Miksi ei voinut tankata? Meni jännäksi. Elämä on yhtä jännitysnäytelmää. 34 kilometriä pääsee ja 27 kilometriä lähemmälle tankkiasemalle. Ihan viimeisellä oli. Päästiin. Ei tullut majavaa, mutta tuli paha seikkailu. Mulla tuli eräjorman mittari täyteen, niin mä aion nukkua Hirvaskankaan ABC:n parkkipaikalla. Mä oon syönyt nyt jokaisena päivänä 1000 kaloria täällä maastossa. Vähän nälkä, mutta kyllä siihen tottuu. Keho on yllättävän vahva, mieli ei. Ei, kyllä mielikin on vahva. Se on ihan aito takatalvi tullut. Huomenta. Mennään sitten ABC:lle syömään aamupala. Kyllä on nälkä. Ei paha aamupala 7 eurolla. Ei tullut ehkä lättähäntää, joten tällä kertaa mä tyydyin lättyyn. No vohvelin oikeastaan, jonka mä itse koristelin. Kiitos kun katsoit videon ja ensi reissuun.